Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Tällä kertaa Teemu Lahti pääsi korjaamaan. Toinen yritys, puolitoista matkaa maaliin. Powell. Powell tulee matalalta ja vie pallon maaliin. Ja on kyllä aivan käsittämätöntä. Voisi jopa sanoa, että fysiikan lain rikkuri tämä mies. Tietyllä tavalla fysiikan lain rikkuri, ja nyt edelleen näitä linjamiehiä hyvin vähän arvostetaan monessakin mielessä, mutta kyllä tässä tapauksessa sinne tehdään se riittävä reikä, ja sitten kun on tuommoinen pelaaja kuin Powell, niin pääsee käyttämään sen pienenkin tilan hyväksi, vaikka tuo tila näytti todella paljon kapeammalta kuin hänen hartiasuojansa. Kyllä. Hän olisi tuolla tyylillä juossut tämän touchdown-pelin, vaikka siinä olisi ollut pari vuoden edessä, olisi sukeltanut sen sängyn alta pallon maaliin. Erittäin tyylikäs peli Christian Powellilta, ja nyt sitten Jonathan Morehouse, ja kun tässä nyt tehdään vuorotellen touchdowneja, niin jokainen lisäpistepelikin on silloin tärkeä. Miten tällä kertaa tyylikäs chippi sieltä lähtee Morehouseilta, pallo painuu haarukkaan, ja näin ollen tilanne on tasan 14-14. Niin, tässä mennään. Vuoro päädyin. Lehtoset tehneet kaksi touchdownia, ja kaksi touchdownia myöskin Christian Powellilla. Ja Powellilla on siis sen lisäksi, että hän on paljon tietysti juossut pallon kanssa, mutta ei hän niinkään ole tehnyt näitä touchdowneja juoksupelin kautta. Hän on tehnyt paljon enemmän maaleja ennen tätä ottelua heittopeleistä, mutta nyt on sitten jo tullut kaksi touchdownia